Tällä viikolla on vappu, joten me näytetään teille ohje rahkamunkkien ja vappuhatun tekemiseen. Today we're going to show you how to make donuts and some party hats. Lähdetään pesemään kädet. Let's go wash our hands. These are the ingredients you're going to need. Sulata 50 grammaa voita. We're gonna start by melting 50 grams of butter. Wait for the butter to cool down. Odota, että voi jäähtyä. Sekoita keskenään 250 grammaa maitorahkaa, voi ja yksi kananmuna. Mix together 250 grams of curd, the melted butter, and one egg. Pese sitruuna huolellisesti. Make sure you wash your lemon properly. Raasta sitruunan kuorta. Grate some lemon zest. Purista sitruunasta mehu. Squeeze some lemon juice. Lisää yksi ruokalusikallinen sitruunamehua. Yksi ruokalusikallinen vettä. Ja yksi teelusikallinen sitruunavuorta. Add 1 tablespoon of lemon juice, 1 tablespoon of water and 1 teaspoon of lemon zest. Lisää 2,5 desiä vehnäjauhoa. Add 2.5 deciliters of flour. Lisää 1 teelusikallinen kardemummaa. Add 1 teaspoon of cardamom. Yksi teelusikallinen leivinjauhetta. 1 teaspoon of baking powder. Yksi desi sokeria. Add 1 deciliter of sugar. Ja 1/4 suolaa. And 1/4 teaspoon of salt. Lisää teräskattilaan 1 liter rypsiöljyä. Add 1 liter of oil. Ota jauhoa käsiin. Add some flour to your hands. Ja pyörittele taikinasta palloja. And make little balls from the dough. Laita 4 munkkia kerrallaan. Add 4 donuts at a time. Ei totta. Oi ei. Muista, että öljy ei saa olla liian kuumaa. Tai muuten munkeille käy näin. If the oil gets too hot, this is what's gonna happen to the donuts. Uusi yritys. Let's try that again. To test if the oil is hot enough, take a piece of bread. And it should take about 2 minutes for the bread to get nice and brown. Voit varmistaa öljyn oikean lämpötilan ottamalla palan leipää ja laittamalla sen öljyyn. Jos leipä ruskistuu noin 2 minuutissa, öljy on sopiva lämmöntä. Laita munkit öljyyn 2 kerrallaan. Put the donuts in the oil 2 at a time. Anna olla öljyssä niin pitkään, kunnes munkki saa kauniin ruskaan väriin. Cook the donuts until they get a nice golden brown color. Siirrä valmiit munkit paperille. Put the donuts on paper and let them dry. Kun rasva on imeytynyt paperiin, siirrä lämpimät munkit sokeriin. When the donuts are dry,
put them in some sugar. Ja sitten nautitaan munkeista. Enjoy your donuts. Mut kohta tehdään vielä vappuhatut. Next we're gonna make some party hats. Seuraavaksi tehdään vappuhattu. Ja tässä on nopea, helppo ohje sen tekemiseen. Ekaksi tarvit jonkun esim. Muropaketin tai sitten jonkun kartongin. Se voi olla ihan mikä tahansa. Tai jos sulla löytyy joku lehti, sanomalehti tai tämmönen joku muu lehti, niin lähdetään sillä liikkeelle. Sitten lähdet käärimään sitä täältä reunasta, jolloin siitä tulee hatun muotoinen. Leikataan täältä tää ylimääräinen osa tällä lailla. Niin sitten meillä on se hatun muoto. Ja nyt sä pystyt tätä tälleen leventämään. Tai tekemään siitä paljon pienemmän. Taitetaan tätä yläosaa. Silleen tää yläpuoli on ihan kiinni. Ja sit sama homma. Leikataan. Tähän laitetaan liima tai teippi. Niin, nyt on töttörö valmis. Sitten tehdään reiät molemmille puolille. Otetaan narua. Laitetaan se näistä molemmista läpi. Pätkä. Ja sitten laitat sen. Meneekö leuan alle? Eli leuan alle menee. Ja sitten tänne päähän myös solmu. Noin! Nyt se pysyy päässä. Ja seuraavana se koristellaan. Tämmönen tuli mun vappuhatusta. Hyvin pysyy. Nyt on sun vuoro tehdä vappuhattu ja leipoa munkkeja. Ihanaa vappua!